Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tästä Krista Kiurun käyttäytymisestä on nyt vähän joka puolta tullut palautetta, mutta otetaan nyt ensin sitä palautetta, mitä on lähetetty sitten puhemiesneuvostolle ja näiden puolueiden keskeiset, nämä tuo hallituspuolueen esimerkiksi keskeiset edustajat ovat tuoneet esille. Myöskin oppositiossa, SDPssä on tullut muun mm. muassa terapeutti Villeltä, selkeää palautetta, jonka hän joutuu valitettavasti antamaan. Niin hän sanoo, että vaikka hänelle siitä tulisi mitään seurauksia, hänen on pakko kertoa tosiasioita tämän Krista Kiurun käytöksestä. Mutta mennään ensin, mitä hallituspuolueiden edustajat perustelevat, kun he ovat tehneet valituksia Kiurusta jo pitemmän aikaa. Eli sotevaliokunnan hallituspuolueiden edustajat, Sanovat. Valiokunnan puheenjohtajan tehtävänä on huolehtia, että valiokuntaan lähetetyt asiat hoidetaan ilman aiheetonta viivä, viivästystä. Sosiaali- ja terveysvaliokunnan hallituspuolueiden edustajat, Miia Laiho-Kokoomus, joka on siis varapuheenjohtaja siellä, Minna Reijonen, perussuomalaiset, Henrik Wikström, RKP, siis RKPkin on nyt tässä mukana, ja Päivi Räsänen. Kristillisdemokraatit arvostavat ankarasti valiokunnan puheenjohtajaa Krista Kiurua sote-valiokunnan työtavoista ja toiminnasta. Lisäksi sote-valiokunnan edustajat ovat jättäneet tällä viikolla puhumiesneuvostolle kirjeen, jossa esitetään huoli valiokunnan johtamisesta ja käsittelyaikataulujen pettämisestä. Kiurun johtama riitainen sota, sote, sota, kun Kiuru on siellä. Mutta sote sen pitäisi olla, siinä se varmaan onkin. Kiuru on, onko sillä vähän niin kuin lukihäiriö, että se on lukenut, kun piti olla sote-valiokunta, niin hän lukee, että se on sotavaliokunta. Sai lopulta käsiteltyä asumistukileikkauksen perjantaina pitkän vääntämisen jälkeen. Sote-valiokunnan varapuheenjohtaja Laiho sanoo, että hän on ollut huolissaan valiokunnan työn suju sujuvuudesta ja toiminnasta sen alkumetreiltä saakka. Valiokunnan puheenjohtajan tehtävänä on huolehtia, että valiokunnan kuntaan lähetetyt asiat hoidetaan ilman aiheetonta viivästystä. Erityisen tärkeää tämä on budjettilakien ja kiireellisten lakiesitysten osalta. Laiho sano sanoo edustajien yhteistiedotteessa. Olemme yli kuukauden ajan pitäneet sosiaali- ja terveysvaliokunnassa suuren määrän ylimääräisiä kokouksia sekä kokouksia, jotka ovat menneet päällekkäin muiden valiokuntien kanssa. Eli kun osa on sitten näissä muissa valiokunnissa, niin tämäkin on, voi olla aika raakaa taktiikkaa. Eli sillä tavalla. Kiuru pystyy kontrolloimaan sitä, että mitä porukkaa nämä hänen sosiaali- ja työvaliokunnassa olevat porukat ei pääse muihin valiokuntiin töihin. Ja tämä tietysti heikentää kaikkien näiden muidenkin valiokunnan työmahdollisuuksia, jos sitä osa edustajista puuttuu tai sitten ne puuttuu tästä työ- ja tuota valiokunnasta. Tästä huolimatta asiat eivät ole edenneet sovittujen aikatalujen puitteissa, vaiho jatkaa. Laiho uhkaa viivästyttää jo koko eduskunnan normaalia budjettikäsittelyä. Valiokunnan työn tehottomuus ja päällekkäiset kokoukset ovat laihon mukaan vaikuttaneet edustajien osallistumista muiden valiokuntan kokouksiin ja työtehtäviensä hoitamiseen. Eli kiurun toiminta aiheuttaa sen, että muut kansanedustajatkaan eivät voi hoitaa kunnolla omia tehtäviä. Tämä uhkaa viivästyttää ja koko eduskunnan normaali budjettikäsittely ja kuormittaa sekä edustajia että virkamiehiä kohtauttamasti, laiho sanoo. Kansanustajat toivovat, että hallituksen ja opposition yhteistyö voisi toimia kaikkien muiden valiokuntien tapaan hyvässä parlamentaarissa hengessä. Siis muissa valiokunnissa ei ole tämmöisiä ongelmia, vaan kiurun johtamassa. Oteko huomannut, että kiurun ympärillä on aina ongelma? Niinhän se oli semmoinen sanontakin, että missä kiuru, siellä ongelma. Tämä on vitsi, mutta se on vakava vitsi. Nelikko sanoi ymmärtävänsä, että opposition kansanedustajat kritisoivat niitä eduskunnassa käsiteltyjä esityksiä, joista ovat eri mieltä. Lakiesitysten mietinnön muokkaaminen kuuluu normaaliin valiokuntatyöhön. Oppositiolla on mahdollisuus jättää mietinnöstä vastalause äänestyttää omia kantojaan sekä tehdä esimerkiksi Hylkyesityksiä oman kansansa esittämiseksi. Asioiden tahallinen viivyttäminen on kuitenkin demokratia, demokratiaa halventavaa, edustajat lausuvat yhdessä. Edustajat toivovat, että valiokunnan toiminta voisi normalisoitua, että asiat käsitellään muiden valiokuntien tapaan asianmukaisesti ja demokratia, demokratiaa kunnioittaen. Siis tämä Krista Kiurusta on sanottu, että hän on varsinainen diktaattori ja median on, että siinä on jotakin ihaltavaa, että, että runnoo. Ja se syy, miksi Kiuru on yleensä saanut tämmöisen keskeisen aseman SDPssä, oli Sanna Marin, koska hän käytti Kiurua tekemään ne likaiset työt, koska eihän Sanna Marista, hän on tämmöinen perhonen, joka lentelee turhamaisesti Koreen ulkopuolen tuota edessä. Hän, hän ei ole sellainen, joka todella välittäisi ihmisistä. Nythän te olette nähneet. Siis tätä meidän media ja ihmiset ei tunnu niinku ollenkaan tajuavana. Et siis Sanna Marin on pintakiilto. Hän välittää yhdestä asiasta omasta itsestään. Pukeutumisestaan, esiintymisestään. Ihan todellisuudessa välitä toisista ihmisistä ei sitten pätkääkään. Ja juuri tällaiset hän monesti kiinnostaa ihmisiä, koska ne edustavat juuri sitä, mitä tuota, usein ihmiset tavallaan salaa kuitenkin ihailevat. Siis osa ihmisistä ihailee sitä, että joku uskaltaa olla röyhkeän itsekäs. Jotenkin se kiehtoo, koska silloin se antaa semmoisen ajatuksen varsinkin täällä vihervasemmistossa, että minäkin voin olla ihan samalla lailla itsekäs, jättää kaikki perheasiat sivuseikaksi ja elää hienoa luksuselämää välittämättä toisista toisten rahoilla. Sitähän se on. Ajatelkaa. Ja vielä siellä on Saudi-Arabiankin rahaa, millä hän sieltä, siellä rellestää. Moraaleja etikalla ei ole tässä mitään merkitystä. Ja samalla näyttää olevan tämän kiurunkin kohdalla, että hänen, hän valitsee taktiikoita. Siis en osaa sanoa, mutta mulle yksi psykoterapeutti sanoi, että siis kiurulla olisi nähtävissä selviä, selviä persoonallisuushäiriön piirteitä. Mä en nyt rupea sitä asiaa sen enempää tällä kertaa käsittelemään. Jätetään se sitten sopivaan aikaan ja, ja tuota, sellaiset, jotka nyt on tähän psykologian erikoistuneita. Mutta mennään eteenpäin. Loppukädessä näitä lakeja edistetään demokraattisesti valitun hallituksen ohjelman suurten tavoitteiden saavuttamiseksi. Haluamme pelastaa hyvinvointivaltion. Emme kykene rahoittamaan suomalaista palveluita ilman talouden tasapainoittamista ja velkaantumisen kääntämistä. Suurin vastuu valiokunnan työskentelytavoista ja asioista sujuvasta käsittelystä on puheenjohtajalla. Tällainen toiminta ei ole hyväksi laitoksen arvokkuudelle, edustaja Wikström painottaa. Ajattelen, nyt RKPssäkin on näköjään ihmisiä. Ja siis kyllähän kiurun täytyy olla aika tuota, ilkeä ja hankala, jos jopa RKP, joka aina hyväksyy kaiken, niin RKPn edustaja ei sitä nyt sitten tätä kiurun hommaa hyväksy. Mutta siis tässä ei puhuta näistä itkettämisistä, huutamisista, kontrollin menettämisestä, jotka nyt ei ole varmastikaan minkään arvovallan mukaista. Hyvin moni, monet kansanedustajat todella ihmettelevät, miten kiuru voi siellä eduskunnassa olla. Miten tällainen häirikkö, joka, joka vaan aiheuttaa vahinkoa omalle puolueelleenkin. Mutta tilanne on se, että Antti Lindman kyllä haluaisi päästä kiurusta eroon mutta hän pelkää kiurun kannattajien kostoa. Ei ainakaan RSTBn kannatuksen lyhyellä tähtäyksellä määrä kasva, jos hän syrjäyttää kiurun. Mutta kyllä mikä tahansa vastuullinen johtaja, tässä on nyt miehuskoe tai tämmöinen koe Lidmanlille, hän on minusta epäonnistunut aika monessa asiassa Järven tämmöisen kissarääkkäjän ottamisesta puolueen sihteeriksi, ja nimenomaan, että se on hänen valintansa ohi muiden ehdokkaiden, niin se on kyllä huonoa arvostelukykyä. Mutta siinä on joku sellainen, että se näkkäläjärvi, kun siinä on heikkous, niin se on silloin hyvä, hyvä käyttää omiin tarkoituksiin. Siitä ei tule kilpailijaa, koska sillä on heikkous, joka tiedetään. Niin silloin kannattaa käyttää tämmöistä ihmistä hyväksi toisen, heikkoa asemaa. Ja kuitenkin sama ammattiyhdistystaustakin sillä näkkälä Nyt kiuru on tietysti hankala, koska kiuru on ihmisenä hankala ja tämmöinen häiriköivä ja muutenkin tämmöinen. Ja tämä on turha sitten selittää, että on vuosia ja kaikkea. No, muillakin ihmisillä. Ymmärtääkseni lähes kaikilla naisilla on jossain vaiheessa vaihdevuodet ja joskus puhutaan, että miehilläkin olisi jonkinlaista vaihdevuotta, niin eihän sillä nyt voi perustella sitä, että käyttäytyy törpösti ja yrittää sapotoida koko eduskunnan keskeisiä lakeja ja eduskunnan työtä. Ja yhtä valiokuntaa johtaa tämmöinen häirikkö. Niin eihän tässä ole mitään järkeä. Tässä siis veronmaksajien rahoilla tämmöistä häirikköä, on se sitten persoonallisuushäiriöiden tai mikä tahansa häirikkö, niin tämmöistä ylläpidetään. Kyllä tässä pitäisi nyt kansalla olla sanan sijaa, että kiuru pois. Kuu kiurusta keväälle, eli ei kannata keväälle odottaa, vaan kyllähän se kiurusta pitäisi päästä eroon ja saada sinne ainakin puheenjohtajaksi joku tolkullinen. Tämä laihoa varmaan olisi sellainen, mutta kyllä kai nyt SDPstä, löytyy ihan järkeviäkin tyyppejä, kun kerran muissakin valiokunnassa se työ, yhteistyö sujuu. Ja mietitään näitäkin asioita ja seuraavaksi sitten terapeutti Villen terveiset, joka on siellä työ- ja sosiaalivaliokunnassa tehnyt työtä. Ja hän sanoi, että vaikka tulisi kuinka paljon nyt negatiivista palautetta, hän on pakko puhua. Niin kai sitä terapeutti Villeäkin kannattaisi nyt kuulla. Tuleeko terapiaa vai Villeän ehkä molempia. Joo, niin tilatkaa tämä kanava ja kommentoikaa ja tarvittaessa peukutellaankin. Kiitos kaikkia, hyvää. Hei hei!